pureudutaan hyvinkin eteläpohjalaisia kiinnostaviin vaaliteemoihin. Eli varmaan käsitellään maatalous- ja metsäasioita muun muassa. Ja tämä paneeli myös striimataan tuonne Etelä-Pohjanmaan liiton YouTubeen ja jaetaan Etelä-Pohjanmaan liiton Facebookissa, eli tämä on sitten kaikille tiedoksi. No niin, ja muistutuksena kaikille, siellä on aloin kahvitarjoilu tuolla Etelä-Pohjanmaan maakuntaliiton teltalla, siellä pisteellä, ja menkää kysymään sieltä kahvia ja pullaa. Tämän juontaa nyt Kauhajoki-lehden päätoimittaja Tuomas Koivuniemi, ja panelistia meillä on Atte Harjanne, voi nostaa vaikka kättä, Eero Heinäluoma, Anna-Maija Henriksson, Jouni Jussinniemi, Mika Lintilä, Niina Nummela, Aki Ruotsala, Janne Sankola ja Veikko Valli. Eli 10 nopeaa kysymystä, kyllä tai ei. Ja kyllä on sitten, niin kädennosto on kyllä, ja sitten jos ei käsi nouse, niin on ei. No niin. Eli Euroopan parlamentin vaaleissa pitäisi ottaa käyttöön äänestyspakko. Ei. No niin, turpeen alasajo osana EU-ilmastopolitiikkaa oli virhe. Oli hirveä virhe. Nationalismi on uhka EUn yhtenäisyydelle. Ydinvoiman tulee olla tärkeä osa EUn vihreää siirtymää. No niin, tässä oli oikein liikuttavan yksimielistä. EU tulisi ottaa alueelleen enemmän maahanmuuttajia. Kyllä tai ei? No niin, selvä. Suomen tulisi harkita euroeroa. No niin, tässäkin oli lähes oltiin yksimielisiä. Pienen pohdinnan jälkeen ei. EU tulisi tukea ja olla toteuttamassa Helsinki-Tallinna maantie- ja rautatietunnelin rakentamista. No niin, kyllä niitä miljardeja löytyy. Aluepoliittiset tuet tulisi poistaa kokonaan. Tulisi poistaa kokonaan. Kristillisyys on olennainen osa eurooppalaisia arvoja. No niin, tässäkin oli yksimielisyyttä. Euroopan unionin tulisi edistää nuorten koulutusmahdollisuuksia ja tutkintojen hyväksyttävyyttä työelämässä entistä paremmin. No niin, loistavaa. Kyllä. No niin, joo. Jos sitten Etelä-Pohjanmaa on vahva elintarvikemaakunta, niin kuin täällä näkyy ja kuuluu jakaa Atrian makkaraa. Taloustaantuma ja kustannusten kasvu on tätä maatalouden kannattavuutta heikentänyt. Millä toimilla EU voisi teidän mielestä edistää maatalouden kannattavuuden paranemista, vai voiko se sitä tehdä? Ja siitä alkaa Janne Sankelolla. Eli lähtökohtahan on se, että Euroopan unionin yhteistä maatalouspolitiikkaa, tukijärjestelmää tulee kaudella 2028-34 viimeistään kehittää siihen suuntaan, että ruoantuotanto on se oleellinen juttu. Tähän on tullut paljon ilmasto- ja ympäristöasioita, jotka maatalous pystyy viherryttämisen ja hiilinielujen kautta kyllä hoitamaan, mutta nyt on huonot ajat. Nyt on maataloudessa panostettava ruoantuotannon tukemiseen. Ja mitä tullaan sitten tähän kannattavuuteen, niin lähtökohta kuitenkin on se, että tukijärjestelmähän antaa sen pohjan. Kannattavuus ratkeaa kuitenkin markkinoilla ja sen ruokaketjun toimivuuden kautta. Meillä ruokaketjussa tuottaja on tällä hetkellä haastavassa asemassa, ja kun suomalaiset tutkitusti haluavat käyttää kotimaisia elintarvikkeita, tykkäävät syödä suomalaista ruokaa, niin tämä lähtökohta, että se tuottaja saa riittävän siivun. Nämä on semmoisia asioita, että näitä ei EU päätä, vaan ne päätetään kansallisissa neuvottelupöydissä. Sitten Mika Lintilä.
Janne kävi hyvin läpi tuon, että se pohja tulee EU-tuista, mutta se käytännössä se kate ja se markkinaosuus on se, joka ratkaisee. Ja mä oon suoraan sanottuna aika huolissani suomalaisesta kehityksestä siitä, että meillä on nämä kauppaketjut, jotka tuo tällä hetkellä näitä private label tuotteita, eli kauppojen omia erittäin edullisakin kieltämättä, jotka sotkii kyllä hintatasoa erittäin hyvin. Nyt viimeisimpänä S toi sitten nämä Coopin tuotteet, ja se on sellainen, joka on elintarviketeollisuudelle aivan myrkkyä näiden tuominen, että kyllä näissä on vähän niin kuin peilin katsomisen paikka. Sitten Aki. Joo, näistä Mika ja Janne on hyvin sanonut näistä tuista. Toinen näkökulma, mikä vaikuttaa todella vahvasti sekä siihen elintarvikeketjuun että maatalouteen yleensä, on tämä sääntely ja sen purkaminen ja sen tärkeys. Ja tässä se on tärkeää, että me tehdään vaikkapa ympäristö- tai eläinten hyvinvointi edellä erilaisia tavoitteita, mutta kyllä ne keinot pitäisi löytyä tällä paikallisesti ja siinä kohtaa niin kuin EU-lainsäätäjinä tulevina sellaisena meidän pitää määrittää myöskin se ja ymmärtää se, että jos me tehdään jonkunnäköinen sääntely, niin se voi olla täällä jollakin yrittäjällä tai maaseutuyrittäjällä, voi olla miljoona investointi sen takia, ihan vaan jonkun pienen päätöksen takia. Ja kyllä komission se delegoitu päätösvalta on näissäkin asioissa lisääntynyt aivan liikaa viime aikoina. Että kyllä meillä on edessä ennen kaikkea se sääntelypurkutalkoot kuin tavallaan lisää sääntelyä. Että ylipäätään meidän pitää EU:ssa päästä pois siitä, että jos EU näkee ongelman, niin se ratkaisu siihen ei voi olla byrokratia, direktiivi tai sääntely. Sitten Niina. Joo, ihan samaa mieltä, että sääntelyä on purettava tuossa maatalouden osalta ja EU-tukia tarvitaan tietysti, että meidän huoltovarmuus säilyy ja sitten tuottajahinnat on se, mihin täytyy kiinnittää huomiota, että nyt keskusliikkeet, isot kauppaketjut saa sitten tulosta näistä ja tuottajahinnat on todellakin alhaiset, että niihin meidän on niin kuin Suomen tasolla kiinnitettävä huomiota. Kiitos. Kyllähän toimiva tukijärjestelmä, niin sitä täytyy aina tarkistaa ja sen on seurattava aikansa, jotta tuottajalle jää riittävä siivu yleensä, että sitä ruokatuotantoa on Suomessa mahdollista harrastaa ja ylipäätään EU:ssa. Eli jos se tukijärjestelmä romutetaan, niin ollaan siinä tilanteessa, että esimerkiksi Etelä-Amerikasta, Brasiliasta tulee enemmän ruokaa ja viime kädessä meidän markkinat avautuu afrikkalaiselle kilpailulle ja siinä me ei pärjätä. Tuohon sääntelyyn sanoisin se, että sopivasti sitä tarvitaan ja tasoa on aina tarkistettava. Sääntely takaa turvalliset tuotteet ja kaikille niin kuin samanlaiset kilpailuolosuhteet. Eli aina kun mietitään näitä asioita, niin tarkkana saa olla. Sitten Veikko. Tässä on sanottu jo paljon viisaita asioita, en lähde niitä toistamaan, mutta tämä ruokaomavaraisuus pitäisi siellä EU:ssa ottaa paremmin että jokainen maa olisi suunnilleen ruokaomavarainen tai jos tulee kriisejä ja muuta, että tavara ei liiku, niin sitten ei niin kuin... Ihan siellä otetaan selfieä ja Jatka vaan. Eli omavaraisuus, huoltovarmuus, ruokaturva ja sitten mä oon itse lähiruuan ystävä, että jotenkin pitäisi huomioida se, että se ruoka tehdään lähellä eikä sillä, että se tuodaan sieltä, missä sitä halvimmalla tuotetaan. Sitten Atte. Joo, EUn maataloustuissa on kyllä remontin paikkaa paljonkin. Aika paljon tehotontakin rahan käyttöä sitä kautta, joka ei palvele niitä kauniita tavoitteita, joita siihen liittyy. Mä itse uskon markkinoihin täytyy olla sujuvat sisämarkkinat, joilla saa etua siitä, että tekee laatua puhtaasti ja eettisesti. Ja mä luulen, että tämä on niin kuin Suomenkin selkeä etu panostaa näihin asioihin. Ja ei saa muodostua tilannetta, että sisämarkkinoiden sisällä tai sieltä ulkopuolelta tuotuna saa etua sillä, että tuottaa halvemmalla, mutta isommalla ympäristöjalanjäljellä tai epäeettisemmin. Eli reilut markkinat ja siellä suomalaiset kyllä pärjää. Ja sinänsä huoltovarmuuteen, omavaraisuuteen, siitä pitää pitää kiinni, että meiltä ei koskaan ruoka lopu. Mutta jos kaikki vetää vaan kotiin päin, niin ei silloin Suomen viennillekään ole siinä ruokaviennissä mahdollisuuksia. Eli täytyy niin miettiä, että miten se huoltovarmuus turvataan fiksusti ja kuitenkin niin, että ne kaikkia vaurastuttavat markkinat pelittää. Sitten Anna tästä teidän. Joo, kiitos. On aivan selvää, että tulevaisuudessa niin EU pitää myös tukea suomalaista tuottajaa. Eli meillä ei ole varaa myöskään siihen, että tehdään
maataloudesta mahdoton Suomessa. Sellaista politiikkaa RKP ei tule hyväksymään EU:ssa. Päinvastoin me tarvitaan puhdasta kotimaista ruokaa ja me tiedetään, että byrokratiaa on liikaa, mutta tässä osittain niin komppaan Vasemmistoliiton edustajaa tässäkin paneelissa, koska se byrokratia voi myös olla Suomen etu. Ajatellaan vaikkapa nyt tilanne Ukrainan kanssa. Ukraina tuottaa valtavasti vehnää koko maailmalle ja se on hyvä asia. Sinä päivänä, kun me saadaan Ukrainasta EUn jäsen, niin menee myös maatalouspolitiikka uuteen syyniin. Ja silloin myös ukrainalaisten pitää noudattaa näitä meidän yhteisesti sovittuja sääntöjä. Ja se tarkoittaa myös, että silloin uudistuu myös EUn maatalouspolitiikka. Mutta koko ajan meidän on huolehdittava siitä, että meidän tuottajat myös pärjää. Ja puhtaalla ruoalla niin Suomella on kyllä myös kilpailuetu sitten, kun halutaan viedä maasta hyvää ruokaa muualle. Sitten Eero. Tämä asia itselleni tulee aika paljon turvallisuuskysymyksenä. Se tulee olemaan ensi vaalikauden valtaisa asia, miten rakennetaan Euroopasta ja myös Suomesta turvallisempi. Maailma on muuttunut tämän Venäjän hyökkäyksen jälkeen. Tämä turvallisuus on paitsi kovaa turvallisuutta, sotilaallista turvallisuutta, se on myös ruokaturvallisuutta. Se on sosiaalista turvallisuutta. Mutta tänään puhutaan ruokaturvallisuudesta. Ukraina osoitti, kuinka haavoittuvia me ollaan. Kysymys on omasta ruokatuotannosta, mutta on kysymys lannoitteista. Ja sitten on kysymys, että onko meillä työvoimaa sinne maanviljelykseen. Ja tässä mielessä, mitä me opitaan tästä Ukrainan sodasta on, että kaikissa oloissa meidän pitää elinvoimainen oma alkutuotanto. Ja kun tätä tehdään, niin se vaatii tukia. Olen tehnyt tässä hyvää yhteistyötä jälleen. Mä kehun tänään vain keskustalaisia. Siis Elsi Kataisen ja Mauri Pekkarisen kanssa, että miten voidaan yhdessä puolustaa maatalouden asemaa Suomessa eurooppalaisella kentällä. Sitä pitää jatkaa, mutta sitten muutoksia. Tukia pitäisi keskittää enemmän aktiiviviljelijöille. Niille, jotka todella tekee sitä tuotantoa siellä tiloilla. Ja toinen havainto, kyllä, erilaista raportointia voidaan vähentää. Sitä on nyt liiaksi. Kolmas havainto, perusteltaan me tarvitaan ympäristöystävälliseen suuntaan menoa, ja se on suomalaisen tuotannon suuri etu, koska siinä me ollaan vahvoilla, on etu, että muut ryhtyy noudattaa samoja sääntöjä. Ja näiden samojen sääntöihin kuuluu se, että kun Etelä-Amerikan kanssa tehdään nyt isoa vakaakauppasopimusta, Brasilia ja Argentiina, niin meidän pitää vaatia, että nämä meidän maatalouden vaatimukset koskee myös tätä tuontia, ne samat laatustandardit ja ruoan puhtaus. Kiitoksia. Mennään eteenpäin. Energiakin on keskeinen osa Euroopan turvallisuuspolitiikkaa. Mihinkä energiatuotantomuotoihin teidän mielestä EU:ssa pitäisi nyt panostaa tulevina vuosina? Reunasta. Kaikkea uusiutuvaa, eli tuuli, aurinko ja lisäksi ydinvoimaa perusvoimaksi tueksi, koska lauhdevoimasta kun jäädään pois, eli kaikki fossiiliset ja muut poltettavat kun vähenee, täytyy olla ydinvoimaa sitten taustalla. Ja energiavarastointi on eri muodossa, sitten akkuvarastot, pumppuvarastot, sähköstä vetyä ja vedystä sitten synteettisiä polttoaineita, ammoniakkia tai sitten synteettistä metaania. Sitä kautta saadaan erilaisia energiaratkaisuja ja varastointia ja kapasiteettia. Siitä tuli jo niin monta puheenvuoroa peräkkäin. Siitä järjestyksestä Lintilä ja kumppanit ja lyhkäisesti. Energia tulee olemaan iso kysymys ja kyllä se kehitys pitää olla sitä, että siellä on näitä päästöttömiä. Ja siinä tulee oikeastaan koukku tuohon äskeisenkin. Me tarvitaan vetytuotantoa, josta me saadaan ammoniakkituotantoa. Tällä hetkellä me ollaan riippuvaisia Venäjän ammoniakista lannoitteisiin. Ja sehän nosti energiakriisin aikana esimerkiksi lannoitteiden hinnat taivaisiin. Eli tämä energian rooli tulee olemaan mitä suurimmassa määrin huoltovarmuusrooli, turvallisuusrooli, ja sen takia siinä pitää olla hyvin aktiivinen EU seuraavalla kaudella. Etelä-Pohjanmaalla on tehty nyt oikeastaan ainoat ne investointikohteet, ne on nimenomaan biotalous, aurinko- ja tuulivoima-energiainvestointeja. Kyllä mä sanoisin, että ruokamaakuntana ja vahvana maatalousvaltaisena maakuntana meillä nimenomaan biotalousinvestoinnit on sellaisia, mihinkä Suomen pitää erityisesti ottaa se vahva johtava asema sen kehityksessä
ja toinen on nämä pienydinvoimalahankkeet, että niissä mun mielestä EU nimenomaan tutkimusorganisaationa ja tutkimus TKI-panostuksiin pystyy niin kuin olla kehittämässä tätä teknologiaa ja toimimaan siinä myöskin niin kuin maailmanlaajuisena johtajana, ja nämä kaksi niin kuin nostaisin esiin. Isossa kuvassa ydinvoiman lisärakentaminen Euroopan unionin alueella, uusiutuvan energian kasvattaminen monipuolisesti, vetyteknologian kehittäminen, nämä tuo uusia mahdollisuuksia. Sen verran, kun ollaan täällä Etelä-Pohjanmaalla, niin muistutan kuitenkin energiaturpeen roolista huoltovarmuudessa. Siis energiaturpeellahan ei ratkaista EU-alueen omavaraisuuskysymyksiä, mutta sillä ratkaistaan Suomen tiettyjä haasteita. Mä oon ollut energiayhtiö Vapolla töissä ja muistaakseni 2019 vielä oli sellainen luku, että 1 miljoonan suomalaisen talo lämpesi osittain energiaturpeella. Ja se tarkoittaa sitä, että jos meillä on tämmöinen raaka-aine, niin EU pitää vähintäänkin tämän sallittuna aineena. Turpeellahan on muitakin käyttökohteita kuin energia ja esimerkiksi kasvualustat ja tämän tyyppiset haastavat. Mutta nyt puheenjohtaja siellä huitoo jo, että lopetaan. No joo, tässä taas on kaikki sanottu melkein, mutta Atte Harjanteelta mä oon oppinut, että nämä modulaariset tämmöiset pienydinvoimalat on tulevaisuutta. Atte varmaan kohta sanoo niistä jotain, mutta mä 4 vuotta olin hänen kanssa talousvaliokunnassa ja mä kuulin sen siellä noin 100 kertaa. Niin se on mä uskoin sen. Ja sitten toinen asia, mikä mua itse kiehtoo, kaikki bioalkuiset, biokaasu tai tällaiset bioalkuiset ja esimerkiksi nämä Vaasan bussit, kun ne on biokaasulla kulkevia, niin mun mielestä se on hyvä idea. Joo, pitkälti sanottu kaikki, eli uusiutuva energia, tuulivoima, aurinko, vety ja sitten nämä pienydinvoimalat. Ja viittasin myös tuossa, kun kysyttiin turvetuotannon alasajosta, niin se oli virhe. Me ajettiin Suomessa turvetuotanto alas ja nyt sitä tuodaan sitten ulkomailta näihin kasvualustoihin, kun Suomessa ei riitä, niin eihän siinä ole myöskään mitään järkeä. Mutta uusiutuva energia on se tärkeä, mihin panostetaan, ja sitten innovaatiot ja kehitys ja investoinnit sitten saadaan ulkomailta sitä kautta ja innovaatioihin panostusta EU-tasolla. Joo, tämä on hieno asennemuutos, joka Suomessakin on tapahtunut, että tänä päivänä tätä päästötöntä energiaa kannattaa liki kaikki. Ja siinähän se meidän tulevaisuus on, jotta täällä voi elää ja ilmasto ei lämpene, niin täytyy käyttää. Ei voi käyttää kivihiiltä, öljyä eikä myöskään maakaasua. Ja kyllä se turvekin on vähän ongelmallinen, täytyy olla tässä rehellinen, että päästöjen kannalta niin se ei ole oikein toimiva hyvä vaihtoehto. No, mutta mitä EU:ssa voidaan tehdä? Niin, Suomi on muuten tässä erinomaisen hyvin pärjännyt. Meillä sähkötuotannosta tuoreen tilaston mukaan 98% päästötöntä. Se on aivan huikea luku ja se antaa mahdollisuuden houkutella tänne sitten investointeja, teollisuutta, joka käyttää paljon sähköä, vaikkapa akkuteollisuutta ja montaa muuta. Joten siitä voi tulla meille uusi sampo, mutta EU-kohdalla yksi asia on tärkeä ja se koskee tässä paljon puhuttuja pienydinvoimaloita. Sillä alueella me tarvitaan eurooppalaista säädöstöä, että meillä on samat normit näiden ydinvoimaloiden tekemiseen. Muuten ei tule massatuotannon etuja. Nythän tämä ei ole lähtenyt kunnolla liikkeelle ja yksi syy on se, että meillä ei ole eurooppalaajuista määräyskantaa, että mitä normeja niiden pitää täyttää. Ja tässä pitää kyllä Atte valita sinne Euroopan parlamenttiin, jotta saadaan vihreiden kanta muuttumaan, kun ne vastustaa ydinvoimaa raivoisasti siellä. Joo. Mä oon tässä tehnyt kovasti jalkatyötä jo kansainvälisilläkin areenoilla sen puolesta, että kannat muuttuisi. Ensi viikolla on luvannut australialaisille luennoida etänä. Meillähän on täällä tosiaan kova edustus viime talousvaliokunnasta, kiitos Veikko Jannekin, ja sitten tentattava ministeri oli usein Mika, niin täällä on tutut naamat kehissä. Tässä on tullut tosi hyviä puheenvuoroja. Päästötön puhdas energia on paitsi ekologisen kestävyyden kannalta se avainasia täysin välttämätöntä, niin myös kysymys talouden kilpailukyvystä ja tämän maan osan turvallisuudesta. Eli tuulta ja aurinkoa ja ydinvoimaa kaikkia tarvitaan lisää ja paljon, koska sähkö ja se osa, mitä nyt tuotetaan sähköä, se on vasta alkua. Meillä on liikenne, lämmitys,
siellä sähköstys ja muuten päästöttömyyteen siirtyminen, niin siinä on kova savotta. Ja tässä tärkein työkalu Euroopan unionissa on ehdottomasti päästökauppa, johon pitäisi luottaa vielä enemmän sen sijaan, että tehdään hirveän paljon päällekkäistä sääntelyä. Niin se on se tapa, jolla hinnoitellaan teknologianeutraalisti päästöt ja se sitten edistää niitä investointeja. Tässä on jo kaikki sanottu. Voi todeta sen, että vihreät kerran lähtivät hallituksesta johtuen ydinvoimasta, että se on hyvä, että kanta on muuttunut. Useammankin kerran. Niin, useammankin kerran. No joo, mutta näin se on. Politiikassakin voi vaihtaa mieltä ja se on hyvä asia. Mehän tarvitaan Eurooppa, joka on vapaa fossiilisista polttoaineista tulevaisuudessa. Sen takia tuulivoimaan, aurinkopaneeleihin ja myös ydinvoimaa tarvitaan, bioenergiaa tarvitaan. Ja sitten meidän pitää nähdä, että vihreä siirtymähän on meille valtava mahdollisuus. Ja se on myös meidän maalle ja myös tälle vaalipiirille, vaikka EU-vaaleissa ei ole vaalipiirejä, niin me, jotka tulemme Vaasan vaalipiiristä, niin tiedämme, että täällä Pohjanmaalla tehdään valtavasti töitä, myös Pohjois-Pohjanmaalla ja Keski-Pohjanmaalla. Meillä on kaikki mahdollisuudet päästä siihen, että vihreästä siirtymästä tulee Suomelle todellinen kilpailuetu ja että tänne saadaan investointeja, jotka luovat työpaikkoja, jotka sitten auttavat meidän ylläpitämään tätä hyvinvointiyhteiskuntaa, jossa meillä tulevaisuudessakin pitää olla maailman paras koulu ja toimivat terveyspalvelut. Kiitos. No, viime aikoina kansaa on koeteltu ja säästöjä on paljon tehty. Mitä mieltä EU-sakin on kaikennäköisiä talouskriisejä ollut ja myös talouskuria, talousvakaus ja taloussopimus ja siihen olevat kriteerit ovat niin kuin kuristaneet taloutta ja sitten on tullut erinäisiä kriisejä ja on otettu yhteistä velkaa. Mitkä on teidän näkökulmat siihen, että kannatatteko tätä yhteisvastuuta ja näitä velkapaketteja? Aloitetaan tästä Anna. No se on aivan selvää, että lähtökohta pitää olla se, että jokainen maa hoitaa omat velkansa. Se ei ole kestävä tie, jos EU rupeaa suurimmissa määrin ottamaan yhteisvelkaa. Toisaalta se, mitä meidän pitää nyt saada aikaiseksi, on myös reilu kilpailu EU-tasolla. Se, mitä ei ole myöskään kestävää, on se, että isot maat, niin kuin Saksa ja Ranska, antavat suuria valtion tukia, jotta saavat investointeja itselleen. Ja tässä me tarvitaan sellaista normitusta nyt, että me saadaan reilu pelikenttä myös pienemmille maille, koska Suomi ei voi, eikä myöskään muut pienemmät maat, laittaa niin paljon miljoonia pöytään, niin kuin nämä isot maat tällä hetkellä tekee. Eli näistä valtion tuista ja siitä, millä tavalla niitä nyt tällä hetkellä käytetään hyödyksi, niin niistä on saatava kunnon reilut pelisäännöt. Ja miten se tapahtuu, niin siitä pitää keskustella. Sitten Sankelo ja Lintilä. Tämmöinen talouden yhteisvastuuajattelu, niin kyllähän se pääsääntöisesti suomalaisille on myrkkyä siltä osin, että kyllähän suomalaiseen ajattelutapaan kuuluu se, että jokainen vastaa itse veloistaan. Tässä muutama vuosi sitten, kun oli koronakriisi ja ei oikein tiedetty, että mitä tässä tapahtuu, ja mekin talousvaliokunnassa oltiin silloin niin sanotusti etulinjassa, kun tehtiin pikalainsäädäntöä, niin mä ymmärrän, että tämmöisissä täysin poikkeuksellisissa tilanteissa pitää hakea ratkaisuja. Rajaturvallisuus on esimerkiksi semmoinen asia, että pitää niinku huolehtia siitä, että ulkoraja pitää sekä Suomessa että myös Välimerellä. Tämä tarkoittaa myös, yhteisvastuu tarkoittaa myös sitä, että jokainen maa, joka ei ole ihan niinku frontlinea, niin on kuitenkin mukana turvaamassa EUn ulkorajoja, mutta niin kuin lähtökohtaisesti tämä talousyhteisvastuu on ikävä asia. Meillä eduskunnassa oli tämä elpymispaketti silloin käsittelyssä viime kaudella. Minä olin tätä kokoomuksen mustaa tusinaa, joka ei sitten tähän kyllä innostunut. Ja se kertoo siitä, että suomalaisten oikeudentaju on aina näissä koetuksella. Lintilä. Keskustan kanta on yksiselitteisesti kielteinen yhteisvelalle. Pienet maat, Suomi mukana, on aina sitten enemmän maksupuolella näissä, eli tälle tielle ei tule lähteä. Se, että mitä tapahtuu esimerkiksi EU-laajentumisen jälkeen,
aiemmin tuli Ukraina tuossa esille, niin on varmaan paine, joka tulee nostaa EUn budjettia ja se on tietysti eri tilanne, mutta se, että ruvettaisiin kriisitilanteessa aina ottamaan yhteisvelkaa, niin keskustan kanta on siihen kielteinen. Joo, ei mäkään ole innoissaan yhteisvelasta, mutta nyt eletään niitä poikkeuksellisia aikoja. Venäjän hyökkäys Ukrainaan jatkuu ja Euroopan puolustus vaatii aikamoista ylösajoa myös puolustajallinen kapasiteetti. Niin sinänsä velka on tässä tilanteessa parempi vaihtoehto kuin se, että tähän tilanteeseen niin vastata tehokkaasti. Mutta paras vaihtoehto olisi vahvistaa EUn omaa taloutta ja pyörittää niin, että se EU-budjetti pyörisi niin enemmän perustelluilla EU-tason tuloilla. Mä oon heittänyt semmoisen ajatuksen, että jos yhteisöverosta menisi pieni siivu EUlle, ja se olisi aina sitä isompi siivu, mitä pienempi se yhteisövero on, jolloin Irlannin kaltaiset maat joutuisi tavallaan ei pääse kilpailemaan verollisia sisämarkkinoilla. Tämän tyyppisiä tapoja, joilla EUlle kerättäisiin rahaa, jota EU voisi sitten tehdä ja ottaa tavallaan oma budjettia vasten velkaan, se on eri asia. Mutta tämä niin nykytilanne, niin tässä yhteisvelka on kiistatta hankala ja ongelmallinen juttu, mutta ennen kaikkea niitä EU-tason vastauksia sekä globaaliin teollisuuspoliittiseen kilpailuun että tähän turvallisuustilanteeseen niin kuitenkin tarvitaan. Ja Anna-Maan kanssa tismalleen samaa mieltä, sisämarkkinoita pitää nyt puolustaa. Lähtökohtaisesti en kannata yhteisvelkaa, koska juuri mitä on sanottu, niin Suomella voi olla ongelmia pienenä maana. Sen budjetin ja talouden vahvistaminen on tärkeää. Jos me katsotaan EU-ssa eri järjestöjä, mitkä valvoo yritysten verotusta esimerkiksi, on paljon suuria monikansallisia yrityksiä, mitkä suhteellinen veronmaksu EU-ssa on todella pieni. Siihen tulos näytetään jossain muualla, niin myös tämmöisiä asioita, paljonko se ottaisi EU:ta ja jäsenmaata, jos kaikki maksaisi veronsa EU:ssa oikein, vahvistaisi taloutta hyvin merkittävästi. Joo, ei yhteisvelalle eikä EU-veroille. Kyllä EU pitää palata perussopimustensa äärelle siihen, minkä jäsenvaltiot on yhteisesti sovittu ja näin tavallaan kuulu siihen pakettiin. Ehkä jatkan Jannen ajatusta tuosta elpymispaketista ja kuvaan sitä nyt tuolta yritysrahoituksen näkökulmasta, kuinka ongelmallinen se on ollut. Me ollaan pumpattu halpaa rahaa EUn ja jäsenvaltioiden toimesta näitä yritystuilla tuonne markkinoille. Se ylläpitää inflaatiota, ylläpitää kovaa korkotasoa. Meillä on tällä hetkellä elpymisvälineen, joka rakennettiin koronan varjolla. Nyt se on niin kuin jotenkin kääntynyt hassusti tämmöiseen tukemaan vihreätä siirtymää. Meillä on rahoitusmekanismia, muun muassa RRF-rahoitusta on tällä hetkellä paljon jaossa, mutta esimerkiksi pohjalaisyrityksistä aika iso osa ei pääse osallistumaan tähän, koska tämä korkea inflaatio, korkea korkotaso ei mahdollista näiden investointihankkeiden eteenpäin menemistä. Joten itse asiassa tästä elpymisrahastosta on tullut itseään täysin sotiva väline. Meidän pitäisi rakentaa ennustettavia, vakaita, markkinaehtoisia elementtejä EU-hun, jotta tämä yrityskenttä pystyisi aidosti lähtemään liikkeelle. Me tällä tavalla vaan ammutaan itseämme jalkaan. Veikko ja sitten Eero ja Niina. No kiitos. Toi Mika Lintilä on mukava mies ja pätevä ja kaikkea, mutta nyt hän kyllä äsken sanoi, että keskustalla on kielteinen kanta näihin yhteisvelkoihin. Viime kaudellahan keskusta äänesti tämän elpymisvälineen puolesta. Eli sinne heitettiin noin 8 miljardia, jos korot lasketaan mukaan 8-10 miljardia suomalaisten rahaa sitten. Ja italialaiset laittavat aurinkopaneeleita nyt talojensa katolle niillä rahoilla. Että ehdoton, siis perussuomalaisten ehdoton kanta on, että mitään tällaisia yhteisvelkapaketteja, koska me pääsääntöisesti emme saa niistä koskaan mitään, vaan olemme aina maksajan roolissa. Että kyllä Suomea on nyt näiden viime vuosien aikana lypsetty niin paljon erilaisissa. Siellä oli sosiaalista ilmastorahastoja ja kaikkea, en tiedä miten ne on mennyt lopulta, mutta arvelin, että aina Suomi maksaa. Ja sitten sosiaalidemokraattien EU-verot, niin olisi ihan kiva kuulla Eerolta tässä, että minkälaisia EU-veroja sosiaalidemokraatit haluavat laittaa, koska se on ihan teidän ohjelmassakin käsittääkseni. Ensinnäkin on niin, että yhteisvelka lähtökohtaisesti ei ole hyvä ajatus. Että on parempi, että yritetään hoitaa tässä ja nyt. Jos jotain tehdään, niin rahoitetaan se saman tien. Se tarkoittaa myös EUn omien varojen kehittämistä. Näitä omia varoja on vaikkapa esimerkiksi muovivero, jonka tässä kaikki ovat hyväksyneet. Että muovin käyttöä, jotta se saadaan vähenemään, voidaan verottaa. Ja siitä tulee tulot EUlle. Sitten
Niitä on hiilirajatullit. Me on nyt pantu EU-rajalle tulli niitä maita vastaan, jotka ei noudata näitä korkeita päästönormeja, jotta meidän kilpailu on samassa asetelmassa. Ihan oikea ratkaisu. Ja kun vihdoinkin on ruvettu perussuomalaisissa kiinnostumaan demareiden ajatuksista, niin rahoitusmarkkinat on semmoinen, jossa EU voisi ottaa oman osuutensa tuloista, koska yksikään jäsenmaa, ei Suomi eikä edes Saksa, pysty ottamaan tuloja rahoitusmarkkinoilta. Se on ainut sektori, joka verotuksessa on alimitoitettu. Sitä voisi EU:ssa käyttää. Mutta veli voi olla ihan rauhassa. Jos demarit päättää, niin EU ei tule sun lompakolle. Että ei ole semmoista pelkoa. Ja sitten vielä tähän varsinaisen pulmaan, joka tulee meille kaikille eteen, jos satuttaisiin pääsemään EU-parlamenttiin. Ja se on se, että miten me turvataan suomalaisen tuotannon kilpailu maailmassa, kun amerikkalaiset käyttää $400 miljardia. Ikävä kyllä, me joudutaan katsomaan elinkeinotukia, jotta Pohjanmaallekin tulee yritystoimintaa ja investointeja. Ja silloin on parempi, että se tehdään EU:ssa kuin että jokainen jäsenmaa tekee sen, jolloin Suomi on suuri häviäjä. Eli EUn yhteistä elinkeinopolitiikkaa tältä osin tullaan tarvitsemaan, ja se on meidän intressissä, että näin tehdään. Ja tässä kannatan Elinkeinoelämän keskusliiton linjauksia. Niina. Kiitos. Yhteisvelalle ei. Me äänestettiin aikoinaan elvytyspakettia vastaan. Suomi maksaa siitä 6, 8, 10 miljardia ja mitä me saadaan takaisin, 2 miljardia. Ei ihan kuulosta hyvältä diililtä. Aika oikein ne meni, mutta todellakaan ei saada sieltä kovin paljon. Me ollaan maksumiehenä, jos näitä velkapaketteja tulee, ja sitten se oli koronan elvytyspaketti, nyt se on siirtynyt jotenkin vihreään siirtymään tämä rahoitus, ja sitäkin on ilmeisesti edelleenkin käyttämättä, että senkin voisi suunnata johonkin, mutta EUn sisämarkkinoista, niin ne täytyy ehdottomasti saada toimimaan, että siellä on suomalaiset yritykset kilpailukykyisiä muiden joukossa. Kiitos. Kiitoksia teille kaikille ehdokkaille. Onnea ja menestystä tuleviin vaaleihin ja käykää ihmiset äänestämässä, että siellä on järkimiehiä ja naisia meidän etuja puolustamassa. Ja siunatuksi lopuksi, jos saa sanoa, niin siis se jäsenmaksu, josta me nyt tästä puhutaan, niin se on 144 € per suomalainen per vuosi. No niin, kiitoksia kaikille ehdokkaille.